Ei tää parempi oikeastaan voi olla. Jag har liksom inte något att så med. Jag nog isket natten. En osaa sanoa miksi, mutta kuuluvat tähän eurooppalaiseen kevätjuhlaperinteeseen, joka ilmeisesti liittyy taas hedelmällisyysasioihin. Ja tuota hedelmällisyyttä on täällä Seurasaaressa vaalittu monella tavalla muutenkin kuin Niin rappas nyt menee. Työtuomioistuin on tuominnut Suomen paloliiton 6 jäsenyhdistystä sakkoihin työrahavelvoitteen rikkomisesta. Suomi, Saksa ja Ranska kehottavat toimittajia pysymään poissa filippiiniläiseltä Holon saarelta, jossa muslimisissit pitävät panttivaiken vankeina 21. Japanin pääministeri Horisi Isiro. Anteeksi, nyt meni ihan. Viime viikon aikana polttopulloiskuja, muun muassa turkkilaisia moskeijoita ja liikeyrityksiä. Meillä on nyt puhelimessa ulkopolitiikan asiantuntija, kokenut diplomaatti, ministeri Jaakko Iloniemi. Meillä oli Jaakko Iloniemi. Se on rihtavaa. Tässä on kruutat nimet ummukteet. Hulumkukka. Kun turkulainen menee aamulla töihin, hän ensimmäisenä kysyy, onko osa lumpsittanut. Joko Gary Buffettia tai Jean Alesia? Pääsistin elutisella. Oi, Pupu on siellä! Nyt se sillä huarin muku jo. Leili, mites tänne on? Ei me ole illiukyssä. No ei se mikä villieläin ole, onpahan muuten vaan hauska. Älä Ei ole vieläkään. No niin, eli palataan näihin lumipuuroihin. Eli vaikka tuossa vähän heittänyt. Meille ukkosiakin tänne Porin ja Maimiro mennä Rauman seutuville. Ja vähän ukkosia on tällä hetkellä myös tuolla Suomenlahdella. Täällä mikrofoni pitäisi olla. No niin, eli täällä niitä ukkosia todellakin on lähestymässä. Elämä kun mitään nimi enää me seinät syötä hällinen mä no niin siif. Kysymys on siis äärimmäisen suositusta televisio-show. Pitäisiköhän tämä siirtää? Shows on välättänyt nimeä Nerfet lauantai-iltaan kello 8 huuman tilalle, kun näyttää olevan sen verran suosittu. Ei. No! Terve! Terve. Sä lähit pelin mukaan sentään. Äly. Luoja kiitos, koska oikeastaan kukaan muu ei ole lähtenyt, niin saatiin sentään edes yksi soittaja tähän lähetykseen. Savu, noin isä, ikinä vaku, kehiältä savu. No, aku. Niin. Niin. Olisiko kirja? Ei oo kirja, ei oo. Joo. No, nyt älä missään nimessä lopeta pelaamista, koska taitaa olla silleen, että sä oot löi niille niin joo. Nyt pommita se kärkikymmenikö täyteen sun numeroita, niin me jutellaan tässä koko lähetys. Onko sulla stringit? Ai mulla? Niin. On, totta kai. Mustat? Nahkaset, semmoset punaiset. Okei, heippa. Joo, hei hei. Hei hei hoi. Heippa. Tässä on Hanne. Katsun. Ja no. Niin. Haluumme. Stingir, se on sun. Ei ollut kirja.
potti nousi 275 euroa ja... Wow. Niin on. Pitäisikö tehdä raus tänään suolia? Suolia! Hailous! Kun suoran lähetyksen suola. Hei. Sanotaan... No, puhsrounulis. Enemmän tummallismassa minä simmet niin otsaa väleille. Vassa nueralla. Vassa kalureille, että sä otsaa 425 euroa. Meillä on siellä Kimi, terve! Hallo. Nalo. Mistäs päin Kimi oot? No kuule Helsingistä. Jaha, ihan lähimailta. Mä ajattelin kun rähisee ja ratisee niin paljon, että sä oot jossain kaukana, no, mutta... on vähän huonot linjat. Niin se on. Hankitaan paremmat linjat noilla rahoilla. Mikä on kuvassa? No se on ihan selvä. Toi on Ei ole puuhöylä. No haista vittusit. Niin mä on. Sanotaan näin, että... No, tuntuu näköjään siltä, että olemme pari kertaa soittaneet vahingossa tuonne Nalariasiliin. Ainakin pelaajien jutuista päätellen, mutta... Himmettisen isä. Nyt tehdään sillä tavalla, koska tänään näköjään tuntuu olevan jollain tavalla aika häiriintynyt. Niin se tehdään ja vielä... Hei, hyvää päivää. Ei tästä tuu mitään. Mä en halua enää puhua kuin yhden ihmisen kanssa. Jos sieltä tulee tollaista tekstiä, niin puhumme tasan tarkkaan yhden ihmisen kanssa. Enää tässä lähetyksessä. Hän tulee olemaan siellä 8 ja minä aion soittaa hänelle 8 minuutin kuluttua. Ja jotta ei varmasti saa täältä vihdoin pois, niin nyt jätkät juman kautta sitä luukkua auki sen verran, että se paljastuu. Mikä se esine on? Kattokaa nyt, siinä teillä on. Tällä kuivataan hiuksia. Kaikenlaista kaikkea käytimään ja puhutaan.